Huomenta vaan taas täältä Seitsemisen kansallispuistosta. Just lähdin tuosta Saarisoljasen parkista, missä nyt ollaan oltu muutama päivä. Ja tänään olisi kotiinpaluun aika ja lähdin vielä tälle aamuseltani katsomaan ton MPP-reitin uudestaan. Tarkoitus ajaa se nyt myötäpäivään. Tuo edellinen kertahan oli vastapäivä, niin kuin reittisuositus on. Mut nytten niin ajelen se tässä fiilistelen sillä välin, kun vielä muu porukka nukkuu, niin sitten myötäpäivää. Ja nautin tästä. Eilen oli tosi surkee aamu, vettä tuli ja se ei sitten meinannut lopettaa ollenkaan, niin heti jo fiilis tälleen paljon korkeammalla, kun päästään aamu auringossa nauttimaan. Mut palataan tossa, kun ollaan tuolla reitillä. No niin, nyt ollaan tultu semmonen 4 kilometriä sitten tuolta lähtöpaikalta ja käännyttiin nyt tänne kohti Pitkäjärveä. Ja ollaan nyt täällä niinku, tässä on semmonen 2,5 kilometriä, vähän reilu, vähän vaativampaa osuutta. Mut kuitenkin siis semmonen pätkä ajaa, että kyllä pystyy ajamaan vähän kokemattomampikin. Otetaan tuota meidän kepukkaa vähän, se näyttää just vielä tuohon meidän lakisääteiseen kelloon. Hyvin jo aamu, aurinko tuolla lämmitti, mutta on tää sen verran tiheitä vielä täällä, että ei täällä hirveen lämpöinen oo. Tuossa lähtiessä oli 6-7 astetta oli, mikä on aika vilakka näin kesäkuulle, ainakin omasta mielestä. Ja tuuli on jonkunlainen, että siinä mielessä nyt ihan hyvä nämä perinteiset kuorivehkeet päällä ihan varmuudeksi, että jos ei mene läpi tosta ja voi pitää vähän vähemmän vaatetta päällä, niin ihan tota hyvin toimii täällä. Katsotaan, kun tuosta päästään, tuossa näkee vähän pitkoksiin, niin katsotaan, miten meidän niillä käy. Helpon olosta pätkää joo. Niin kuin tuossa jo totesinkin, niin toi tosiaan on jo tuossa aikaisempana päivänä niin toiseen suuntaan ajettu. Ja omasta mielestäni tää on
on niinku tähän suuntaan varmasti helpompi. Ei ole ylämäkiä, näähän on niinku alamäkiä, yllätys, yllätys. Ja tota... Mut hyvä reitti jo kumpaakin suuntaan. Mikä on kiva, niin näille nytte pehmeämmille paikoille, tämä on varmaan aika yleinen trendi, niin rupeaa tulemaan pitkospuita ja tommosia niinku pikkusiltoja. Että on niinku helpompi liikkua. Vaikea sanoa sitten, että onko se hyvä vai huono. Seitsemisen maastopyöräreitti on pituudeltaan pikkasen reilu 16 kilometriä. Kansallispuistossahan pyörällä liikkuminen on sallittu ainoastaan merkityillä reiteillä ja yleisillä teillä. Niin kiire ei voi olla, etteikö ehtisi ihasta Seitsemisjokea, joka menee kansallispuiston poikki. Seitsemisen kilometrin suurin piirtein tultu. Kohta pitäisi olla tää vaativin osuus sitten ohi. Eli tämähän oli tosiaan niin trailmappiinkin merkattu jo keltaisella. Et ei oo ihan vihreä reitti. Mut siinä mielessä nyt mitään ihmeellistä. Tähän on ajajasta kiinni. Mut on kaunis paikka tää Seitsemisen kansallispuisto. Et jos täällä kai liikut, niin ei muuta kuin uudelle vaan. Välillä löytyy vähän pehmeämpiäkin paikkoja, mihin ei ole vielä pitkokset löytäneet tietää, mutta kyllä ainakin läski renkailla pärjää ihan hyvin. Pitkäjärven vuokratuvalla oli tällä kertaa asukkaita, niin siihen ei tullut hirveästi jäätyä sitten paikkoja kuvailemaan. Makeen näköinen miljöö kyllä tuossa Pitkäjärven rannassa, että ehdottomasti jos etsit majapaikkaa, niin kannattaa ottaa tuo vuokratupakin huomioon. Nyt tällä kertaa porhallettiin ohi ja onneksi Pitkäjärven rantaan pääsee vähän matkan päästä fiilistelemään maisemia. Nyt olikin tosi kaunis aamu pysähtyä katsomaan vähän ja pakko oli ottaa muutama kuvakin sitten muistoksi. Edellisiltanahan paikalla oli ihan joutsenia, jotka oli sitten vähän kauempana tuolla järven toisessa päässä ihastelemassa auringonlaskua. Pitkäjärvi.
7,5 kilometriä jäljellä nyt. Tätä reikkiä, niin ei muuta kuin laitetaan ketju kireeksi. Käännytään sitten taas tänne. Täällä saa rauhassa ajaa tänne autolla asia. Liesilammella oli nähtävissä majavan rakennustaidon näytteitä patoineen ja kaadettuine puineen. Ihan mielettömän hieno paikka pysähtyä nauttimaan maisemista. Semmonen reitti. Sellainen reitti täällä seitsemisessä on.
oikeasti mukana. Ja polkasen tästä takas leiriin ja syödään vähän aamupalaa ja jatketaan matkaa. Nähdään taas seuraavalla videolla ja tosiaan tilaa kanava, jos et ole vielä tilannut. Tykkää, heitä peukkuu. Muista ottaa seurantaa kanssa muut kanavat, Facebookit, Instagramit, TikTokit, niihin tulee kaikkeen asiaan liittyvää ja vähän asian vierestäkin. Mut näihin aamufiiliksiin, niin se on moro.